te tiedätte hyvin, että vuosituhattavoitteissa niin oli 7 tavoitetta, joista aika moni on nyt toteutunut, mutta ei suinkaan kaikki. Mutta ensi vuonna, vuoden 2015 jälkeen, meidän pitäisi tehdä uusi ohjelma kestävään kehitykseen, jossa ihmiset on niin siinä keskiössä. Mä olen nyt viimeisen pari vuotta käyttänyt paljon aikaa siihen, että mä olen kertonut ihmisille ympäri maailmaa, että jos ihminen ei voi päättää niistä kaikkein läheisimmistä ihmisoikeuksistaan, siitä, kenen kanssa menee naimisiin vai meneekö ollenkaan, saako lapsia vai eikö saa, mikä on seksuaalinen identiteetti, niin miten voidaan odottaa ja edellyttää, että ihmiset, kun ne ei voi päättää omasta elämästään, että ne ottaisi vastuun siitä alueesta, missä ne on, tai koko planeetasta. Aivan. No joo, homma on mennyt jonkun verran eteenpäin, mutta vielä mä olen sitä mieltä, että vuoden 2015 jälkeisissä tavoitteissa ei ehkä ihan selkeästi sanota näitä asioita, mutta jos on päästy himpun verran eteenpäin, niin sittenhän me jatketaan. Vastahan tätä on tehty meilläkin 40 vuotta, että olette vahvoja jatkamaan, eikö totta? Mutta se on sitten huomenna. Tänään on kaikilla oikeus nauttia siitä, mitä on saatu aikaan ja tykätä toisistaan. Kiittää syntymäpäivän onnitteluista, mutta ennen kaikkea haluan Setan ja meidän kaikkien puolesta kiittää presidenttiä kaikesta siitä työstä, jota te olette näiden vuosien ja vuosikymmenten aikana tehneet vähemmistöjen ihmisoikeuksien puolesta. Kiitos. Sitten ei ole kauhean juhlallisia. Homma jatkuu taas. Maanantaina translakia väännetään. Toivottavasti pitäisi nyt saada vielä hoidettua. Mä en tiedä, tilanne on tosi tiukka, mutta niin kuin, jos me kaikki oikein kovasti yritetään, niin ehkä me saadaan se vielä hoidettua. Tenitään eteenpäin. Homma. Kiitos. Kiitokset arvoisa presidentti ja kiitos Katriina. Kiitos Seta. Nyt tuli vaan aika arvovaltainen käsky bilettää. Kyllä, nyt jatketaan bileitä ja pidetään hauskaa iltaa 40-vuotista päivää.